Morjesta, morjesta. Tämän videon varsinaisena aiheena on vähän taas tuota okkelia laittaa. Kiitoksia kaikille kommentoijille. Sain hyvän pohdintakommentin, jossa oli puhetta niistä liukunastoista, että mulla ne on nyt liian korkeat. Ja kommentoja nimeä nyt en valitettavasti muista, mutta ehdotti, että kannattaa ehdottomasti madaltaa tätä nastaa, kun ja mä nyt madalsinkin näitä 3 kappaletta ja aion kokeilla, että vaikuttaako. Hän pohti silleen, että nyt mulla on ikään kuin iso vaihde siinä päällä liian aikaisin, mikä saattaa olla kyllä hyvinkin totta, mutta se selviää, kun kokeillaan. Tämän videon sitten tuossa myöhemmässä vaiheessa. Mutta nytten tämä nettikiina kauppa Vevori niin otti yhteyttä. Halusi laittaa mulle testattavaksi tämmöisen tuotteen, mikä on tässä boksissa. Ja mä en itse asiassa tätä itse tarvii välttämättä. Niin mä ajattelin, että mä arvon tämän siinä vaiheessa, kun saadaan 6000 tilaajaa kanavalle täyteen. Niin siinä vaiheessa mä pistän tämän tuotteen, mikä tässä sisällä on, niin mä lahjoitan tämän. Sitten tehdään sitten erillinen arvontavideo ynnä muuta. Sunnuntaina kohan tilasin tämän, eli sieltä kun ne ottaa yhteyttä ja tai otatko tämmöistä testiä, niin itse pitää kuitenkin sitten tilata se, mutta velotuksetta nyt tämän sain, niin laitan tavaran kiertämään. Tosi nopea toimitus, Saksan varastolta lähti, tässä lukee tällä kertaa, että tämä oli Made in China lukee tuolla, mutta tämä on lähtenyt liikenteeseen Nürnbergistä. Nürnbergissä taisin aikanaan joskus, ainakin ehkä ohi on saattanut ajaa autolla siellä, kun opiskelin aikanaan. Nürnbergistä lähti. Sunnuntaina tosiaan tilaus sisään, maanantaina tavara varmaan lähti liikkeelle. Ja perjantaina tämä oli tullut tuohon kotiovelle. Et tosi nopeasti on tavarat kyllä tullut, mitä itse on sieltä tilaillut kampetta. Ja ne nettisivuthan saa sitten suomenkieliseksikin. Mä voisin itse asiassa tähän päälle liimata sitä käyttöliittymää vähän. Sieltä kun klikkailee ylhäältä valikoita, niin sen saa suomenkieliseksi ja euroiksi. Pitää sitten katsoa, että on EU-alueella siellä shoppailemassa. Mutta sieltä tuli täällä nyt on tämmöistä letkua. Sitten täällä on manuaali. Ja mikä tää nyt siis on? Tämä on tämmönen electric oil pumppi. Tällä voi, jos jollain on tilatankki tai joku 200 litra tynnyri, vaikka mistä tykkää tankkailla traktoria tai jotain työkoneita, niin tää on siis semmonen tankkausautomaatti tai mikä nyt onkaan pumppu. Tässä on varmaan se letku, millä voi sitten varsinaista tankkausta tehdä. Ja täältä boksista tulee nyt. Onpas tää on aika painava. Mä teen tästä sit erillisen videon. Mä yritän jotenkin tätä päästä koekäyttämään. Ostanko sitten 200 litran tynnyrin täyteen polttoöljyä tankkailen. Kokeile, että minkälainen traktori on tankata tämän avulla, vai mitenkä sen nyt teen, en vielä ihan tiedä. Mutta aion testata. Mutta oman käyttöön tosiaan en ota, kun ei mulla noita tankkauksia ole kuin muutamia kertoja vuodessa. Ja mä pärjään kyllä ihan tuolla kanisterimetodilla. Varsinkin nyt, kun on öljypetto käytössä. Ja sit mulla on semmonen pieni akkukäyttöinen pumppu kyllä kanssa. Elikkäs täällähän on tankkauspistooli. Ja tässä pitäisi olla se toiminto, että kun tulee täyteen, niin tää sitten pysäyttää sen.
Tässä on tämmönen joku kumipinnoite. Vähän tää on tämmönen laatu Made in China. Niin tota, tämmönen vähän lörppänä. Tää todennäköisesti lähtee aika nopeasti irti tästä, mutta siellähän on alumiinivalosta, näyttäisi olevan tuo kuori ja tää on muovia, kahva on muovia ja sit siinä on vielä toi, saa näköjään lukittuakin. Ja tuo näyttäisi olevan terästä ja tuolla on se systeemi, mikä varmaan laukaisee sitten sen tankkauksen sammuttaa. On kyllä vedetty tiukkaan muoviin. Ja itse pumppu on sitten tämän näköinen värkki. Tämän voi pultata kiinni jonnekin, varmaan sinne jonnekin tilatankin kupeeseen. Ja tota, käyttövoima, täällä on ihan sukoliitin, eli valovirtaa tarvii sitten hän. Mutta tästä nyt ei tällä kertaa sen enempää. Tonne on näköjään styroksia vähän sulanut kiinni tai jotain. On-off kytkin. Siellä on sitten litra tota näyttö. Total lukema. Jaha, onks tää sitten koe käytetty jo jossain tehtävällä? Täällä on 24 on total lukuna jo nyt. Jees. Ihan painava aloinen vehe. Wattinen on tuo pumpun teho näkyy olevan tuo. Mut lähdetään tusaamaan noita liukunastuja paikalle. Täällä on ihan vesikeli nyt. Ihan vesikeli. Saahan nähdä miten tällä, en mä tiedä viitinkö mä tällä hirveesti nyt ajaa. Kun. No, pitää katsoa. Lähden nyt vaikka. Tuo lähtee. Miksi tuo yksi ei lähde? Eikä ole mitään työkaluja missään taskussa. Pelastaako tilanteen Heikki Makes avaimen perään? Saako sen tonne väliin? Jes. Erinomainen työkalu. Noin. Jes. Ei kai siinä. Lähdetään kokeilemaan.
No, mä nyt vaihoin sinne sen paljon parjatun hihnan. Mikähän merkki se nyt oli? Tää oli tää Dauko, on tuo vanha ja uusi, oli joku Ultimaksi vai mikähän olikaan. Ehkä se vähän jopa herkemmin sillä nyt liikku. En tiedä. Sitten koitin tuota tyhjäkäyntiä vähän säätää ja tonne tuota vaihelaatikkoon laitoin ihan pikkasen öljyä lisää. Ja tankkasin tankin nyt täyteen, tai melkein täyteen. Pitäisikö sitä lähteä ajamaan vähän hupia tonne mettään, katsoa miten siinä. Tää on ihan vesikeli nyt, 2 astetta lämmintä. Ja vei kat siinä, lähdetään kokeilemaan. Keskivaikea jumi vai mikä tää? Eikä oo sitä köyttäkään mukana, mitä Änkyrä Ukko Naarajärveltä aina suositteli, se otan mukaan.